ja tervetuloa taas pitkästä aikaa uuden Sly Cooper-pelivideon pariin. Mä lupasin, että ennen joulua näitä tehdään ja täältä pesee. Mutta ennen kuin hypätään tämän päivän jaksoon, mä haluaisin näyttää teille yhden aivan mahtavan videon, jonka mä linkkaan tonne videon kuvaukseen. Käykää katsomassa, siis tää on ihan mieletöntä. Musta on tehty tämmönen fanartti, niinku Sly-tyylisesti. Ja siis se näyttää todella hienolta. Kelataan nyt suoraan tänne loppuun. Siinä olen minä, Sly Cooper, ton koukun kanssa. Tää on aivan mieletön tää video, ja siis todella todella taidokasta työtä. Käykää katsomassa toi video ja kattokaa, että miten toi on piirretty. Halusin shoutata tän, koska tää oli ihan mieletön. Mä sain ton kuvan itsellenikin, joten me saatetaan käyttää sitä joskus jossain. Mutta siis aivan älytön, kattokaa tätä. Siis olen todella otettu tästä. Näyttää ihan superhienolta. Tosta pitäisi niin tehdä joku paita oikeesti. Sly Cooper pelisarjan fanille. Tommonen spessu rajoitettu erä, missä on niinku toi kuva. Semmosia paitoja, huppareita tai teepaita. Miten mieltä ootte? No, joka tapauksessa tämän halusin mainita. Tästä on jo hetki aikaa, kun tää on julkaistu. Nimittäin marraskuussa tää tuli mulle jo ensimmäisen kerran vastaan, mutta mä en oo siis muistanut. Joten nyt käykää katsomassa, miten tämä piirustus tehtiin, jos kiinnostaa, linkki löytyy videon kuvauksesta. Mutta tänään me lähdetään tekemään Murraylla tehtävä täällä Piraattisaaristossa. Meillä oli viimeksi hirveästi ongelmia, mulla kaatuili tää peli ja mulla kusahti mun nauhoitukset ja vaikka mitä kauheeta, mutta toivottavasti tänään selvittäisin sitten vähemmällä säädöllä. Mä vihaan sitä, kun tekniikka ei toimi niin kuin sitä olettais. Ja nyt mä taisin ottaa kyllä nyt jonkun huonon reitin, koska siis Murrayhän ei osaa esimerkiksi takertua kiinni tohon niinku Sly esimerkiksi osais. Ja siitä olisi isosti apua. Ehkä me mennään tämän paatin kautta. Päästäänkö me täältä jotenkin fiksusti? Tuhon jolla! Mä aina joskus lapsena mietin, että olisi hauska lähteä jollan kanssa merille. Mun suvussa on veneilyä ja veneilystä kiinnostuneita ihmisiä, mutta sit se vaan jostain syystä jäi. En koskaan päässyt jollan kyytiin. Mut semmonen suunnitelma mulla joskus oli. Onks teillä kellään siellä, jotka katsoo tätä pelisarjaa, niin on ollut mahdollisuutta olla jollain kyydistä? Ootteko itse sellaisella siellä? Murray, sun ja Slyn on ammuttava sataman kaljunoiden peräsimet. Sitten merirosvot eivät voi jahdata meitä, kun me purjehditaan Tikarisaarelle. Entä noi ankkurissa olevat laivat? Nekin voisi mosauttaa. Mosauttaa. Kuulostaa ihan tuhovoimaisen miehen keikalta. Sä sen sanoit, Murray. Voi ajaa meitä takaa, kun me omitaan paatti. Sly taisi saada jollan irti. Onnea matkaan! Okei, eli tuhoamishommia. Me ollaan mosauttamassa täällä. Joo. Saanko me sen tehtyä heti ensimmäisellä? Räytinkö me heti ensimmäisellä noin? Ehkä me ei mitään ensin tuhota noin. Meihin on osuttu. Tuhotaas nyt toi, mikä meidän piti tuhota. Joo. Se oli ensimmäinen. Eli meidän pitää ensin tuhota totta kai noin tykit, jotka puolustelee niitä. Niitähän on useampi täällä. Ai kauhe. Näköjään se ei anna meidän rikkoa tota. Se ei anna meidän rikkoa tota osaa ennen kuin mulla on rikottu kaikki noi tykit. Mielenkiintoista. Siinä oli jo kolme. Onks tää neljäs? No sehän on täällä. Nää ampuu mua jo ennen kuin mä edes pääsen tänne. Mitä hittoa? Ai tässä voi painaa pohjassa, niin se ampuu kauemmas. Aivan. Siitä se Bentley kyllä taisi sanoa, mutta etuhan ei kiinnittänyt siihen huomiota. Mä rupesin heti tykittämään. Joo. Joo. Nyt iisisti. Tosta noin, toi näköjään toi menee tonne asti toi tommonen punainen täplä, et mihin se osuu. Aivan. Joo. Easy peasy. No mut se meni yllättävän hyvin. Huolimatta siitä, että mä en taaskaan kuunnellut ohjeita. Oh no. Panssari näyttää lujalta. Mataako tää tykki tepsiä? Totta puhuttain! Me ollaan puoles HP:stä retkellä. Jotta panssari irtoaa! Hienoa! Tykin kuulien väistely tympikin! Nyt mä alan murtaa kalloja jollalla! Kun mä
Murray saa panssarin irti. Heidät on upotettava tarkkaan tähdätyllä tykikuulalla. Tarkkaan tähdätty. Eli meidän täytyy siis törmätä näihin. Niinkö? Ruuko on nyt paljas. Noin. Panssari putosi. Joo. Panssari läksi. Joo. Meniks tää nyt ohi? Noni, tein ihan oikein. Joo, okei. Okay. Nyt alta pois, Murray. Ehkä me vaan ensin rikotaan nää. Noin me ollaan jo varmaan. Noin. Okei, okay. Kolme jo. Onks kaikilla armorit? Okei, tolt lähti armori. Sos. Me kuollaan ihan just by the way. Nyt täytyy olla varovainen. Nyt täytyy olla varovainen, koska noiden... Noi osuu aika hyvin noin. Ne on yllättävän tarkkoja tässä ampumisessaan. No sinne meni se. Sinne meni se kaveri. Suuri kysymys kuuluu, että ollaanko me tuhottu tän armori? Ei, ollaan. Tykkimies Laio. Joo. Sehän meni yllättävän kivuttomasti. Mutta... Eli? Jeesus, se on valtava. Kato sen mastoa. Oh my god. Sitä on paikkailtu jo jonkin aikaa. Totta, Sly! Toi masto kaatuu meidän mahtimme edessä! Oli niillä tykkejä yks tai kaks, me pannaan paremmaks! Mä en yks ole nynny, kaks. Mutta me pannaan paremmaks. Mä en kestä tätä sanaleikittelyä. Tässä jaksossa on ollut nyt ennätys paljon. Tuhan laivan masto tuki pihlaa palkit. Eli tykitetään. Siihen pitää varmaan tehdä aika paljon. Ampuuko se meille takas? Joo, se ampuu meitä päin. Meidän täytyy nyt väistää sitä. Tässä ei nyt tuu mitään palkkia siitä, että kuinka niinkun... Ho! Mihin meidän pitää tähdätä? Okei, nyt mä tuun ihan väärässä suunnasta. Meidän pitää osua siihen palkkiin. Joo, ei noin. Mennään vähän kauemmas, koska noi tykin kuulat osuu meihin. Mistä mä tiedän, osuinko mä siihen vielä kertaakaan? En mä varmaan osun. Nyt mä taisin osua siihen, vai osuinko? Ehkä meidän pitäis vähän kauempaa yrittää ensin mennä. Katsotaas nytte. No nyt! Ei vieläkään! Meinaanko tää nyt selata ikuisesti tässä näin vaan? Kyllä. No toi ei riitä. Meidän pitää tulla täältä vähän edestä tai tälleen sivusta päin mä veikkaisin. Aa, siinähän ne näkyy ne palkit. Me räjähdetään ihan just. Ne ei kyllä osunut meihin kertaakaan vielä tässä, vaikka mä koko ajan on silleen, että okei, täytyy olla todella varovainen. Okei, nyt täytyisi oikeesti väistää. Täytyisi oikeesti väistää. Koska se on tyli yksi isku ja me kuollaan. Joo. Oh no. Yes, me saatiin siihen osuma. Menikö se nyt? Meni. Miten me selvittiin tosta? Ihan uskomaton. Ilman sun soutelua me oltaisiin kalan ruokaa. Hyvä Möri. Hienosti soudettu, eli hyvä Eetu. Hyvä Eetu. Heikka suoritettu. Let's go! Me oltiin tässä yllättävän hyviä. Mä olin ihan varma, että toi menee aivan reisilleen toi tehtävä. Siinä oli niin monta asiaa, jotka olisi voinut mennä ihan superhuonosti, mutta... Mä oon niin ylpeä itsestäni. Mä tein sen. I did it! Hei, mene nyt siihen. No niin, mahtava Pontso. Suuri ja mahtava Pontso, eli Möri. Onko se vähän loukkaava nimi? Kyllä se ehkä on. En tiedä. Möri näyttää ihan Pontso. Sen nimi olisi voinut olla Pontso. Päästämme tästä. No ei päästä. Kato, päästiin. Päästiin oikaisemaan. Kun on niin tärkeää, että päästään nopeasti tänne. Mutta siis mä oon sitten mieltä edelleen, että tässä pitäisi olla kuin yksi nappi, mitä me painetaan, että me päästään takas tonne. Tänne päämajaan vaihtamaan tätä hahmoa, koska se on välillä todella raivosti, että voi vetää toiselta puolelta kenttää tänne. Okei, tossa on aina toi yksi tyyppi passissa, joten mennään tänne katolle. Täällä oli muutenkin se katapultti. Sen avullahan me selvitään tästä just kivasti. Sitten kun vaan taimataan tää oikein. Kiitos. Tehtäväpaikalla ollaan. Päätapahtuman aika! Mä oon odottanut tätä. Joka varas uneksi varastamansa kerran merirosvolaivan. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta se on kuin miehuuskoe. Miehuuskoe. Tää. Haluat ehkä intoilla ääneti. Jos yövartijat huomaa sut, paikka alkaa vilistä vartioita. No, okei. Taas hiippaillaan. Älä nyt kamu, sä puhut mulle.
Mulla on 4. asteen musta vyö näissä jutuissa. Tapaat Merin jollalla. Kyllä. Mutta muista, hiljaa. Selvää. Eli hiljaa. Eli mä tuun todennäköisesti tässä vaiheessa voidaan pistää bingo-ruutu pystyyn. Eetu tekee jotain typerää heti aluksi, päästää äänen, lyö jonkun asian rikki tai hyppii tai jotain. Ja tehtävä epäonnistuu ja sit mä oon silleen, mä vaan testasin. Satama miinoitettiin edellisen keikkamme jälkeen. Me tarvittiin säikyttää ne pahasti. No, soida hiljaa laivalle. Mikä on hiljaa soutamista? Et niinku yks kerrallaan? No, en tiiä. Hoitele nuo tyypit ja tosi ääneti! Ääneti. Kipeä laivalle ja eliminoi kaikki vartijat. Okei, mä odotan, että toi... Tää ensimmäinen kaveri tuossa oikealla kääntää mulle selän, varmaankin. Hiljainen siivous on varmaan... Nytkö se nukkuu siinä? Aha, no niin. Miten mä sanoin? Pitäisikö meidän hypätä jonnekin? No niin. Se vaan johtui siitä, että se yksi näki mut tuolta. Päästäänkö me tästä ylös? Ei päästä. Se ei ole mikään virallinen reitti. Selvä. Mut joo, kuten sanottua, niin kyllä se piti sen kerran feilata. Täällä olisi kyllä aarteita, sillä toisellakin olisi ollut vissiin aarteita. Oh my god, suuri jalokivi, 132 kolikkoa. Joo. Täällä taitaa kaikilla olla kyllä kuulkaas aarteita täällä. Ei ollut tällä. Tälle maksetaan selkeästi huonommin. Otetaan ne silti ne kolikot siinä, kun me nyt ollaan tässä takana tälleen. Joo, hiljainen siivousmakka. Selvän teki, reitti on selvä, tulkaa! Selvä! Ainakin helppo, oli vaan 3 näitä. No niin, Penelope, Slyhin ihastunut mimmi. Pannaan paattiin vauhtia! Pistetään Möri vaan porskuttamaan, niin... Nostetaan purjeet ja lähdetään matkaan! Joku rannalla tekee hälytyksen ennen pitkään! Ei hätää! Me tuhottiin satamapartio! Reitti on selvä! Reitti on selvä! Te teitte hyvää työtä! Mutta Kalliolinnassa on vielä tykkejä! En usko, että tykkimiehistöt ehtivät ajoissa asemiin, ennen kuin pääsemme kantamalta! Mutta ajattelin silti mainita! Seilataan eli me joudutaan väistämään niitä. Sataman suutokohden. Jos te olette valmiit, lähdetään. Jokainen kuhnittu sekunti lisää riskiä. Totta! Möri, nosta ankkuri! Bentley, mene kannen alle säätämään painolastia. Mä nostan purjeet ja panen paattiin vaan. All right! Sly, sä komennat! Ohjaa laivaa vasemmalle pitämällä alhaalla L2-näppäintä ja oikealle pitämällä alhaalla R2-näppäintä! Okei, me ohjataan nyt laivaa. Joo, niinku L2 ja R2 ei edes mistään niinku ratista pyöritellä. Joo, onks tää nyt oikea suunta? Olemme pian poissa kantamalta! Joo. Hyvä. Loistavaa! Me selvittiin avovesille! Siinä. Mitä? Ei tosta tarvinnut hirveesti tehdä mitään. Ihan pikkusen piti kääntää vasemmalle. Olipas outoa. Aha! Jatkuvasti etelästä. Säilytä sopiva kulma tuuleen nähden, tai emme pääse mihinkään. Merkitsin tikarisar... Ups, okei. Okay. Merkitsin tikarisar... Mä painoin X, niin se avasi kartan heti. Mennäänkö tää nyt tossa edespäin tulee olemaan jotain? Kartalle. Napsauta oikea analogista sauva, niin voit tarkistaa sijaintisi siitä. No aivan, okei. Okay. Eli X, saaks näitä aarteita ottaa? Mä en uskalla ottaa niitä. Eli vielä tänne vähän kierretään täältä oikealta. Täällä on hirveä myrsky ja myräkkä. Mä nyt en rupea ottamaan mitään noita aarteita, vaikka ne kyllä näyttäisi ihan siltä, että ne sais ottaa. Mä nyt kierrän tän turvallisesti tän saaren täältä. Jotta tossa oli semmonen yksi kohta, mistä olisi voinut päästä, mutta mä en uskaltanut ottaa riskiä. Rastimerkka aarteen paikan. Mennään sinne. Otetaan nyt se aare, mikä pitää ottaa. Mutta siis aika hauska tämmönen tehtävä tässä. Sly Cooper jaksaa yllättää kaikkien näiden vuosien jälkeen. No vuosien ja vuosien. Tuntuu siltä, että me oltais pelattu näitä pelejä nyt jo vuosia, mutta siis kesällä me tää projekti aloitettiin ja nyt kohta vaihtuu vuosi. Ja Sly 4 odottaa meille sitten ensi vuonna.
Tietysti ensin pitää tääkin läpäistää. Onko se aarre täällä? Ammu täyslaidallinen. Suoraan... okei. Okay. No sittenhän... Voi ei, mä mogasin! Mä mogasin! Nää kuumeni nää tykit. Viileneeks nää vielä? Okei. Naula. Noni. Aivan. Sehän ampuu vaan parinoista. Ja sit ne kuumenee, sit ne viilenee ja sit niitä voi taas ampua. Niinkö? Aika kauan kyllä kestää, mutta... Taas meni hutiin! Shit. Ahaa, eli... Selvä. Meidän heltti barjotaan vasemmin. No, tää olikin niin helppo ja kiva, mutta ei tää sit ollutkaan niin helppo ja kiva. Tosta noin, nyt ammu. Missä se on? Itse asiassa meidän pitää vetää tuolta, mehän törmätään tuohon maahan kohta. Tai siis ollaan kohta karilla niin sanotusti. Ja sit ammutaan tällä. Kato. Mennään äkkiä karkuun. Sitten meidän täytyy varmaan kääntää paattia, koska meillä on enemmän HP:tä täällä toisella puolella, eiks niin? Sos! Ei me upota. I know what I'm doing, okei? Okay? I know what I'm doing. Mä pääsin jyvälle. Oh no. Okei. No tehdäänkö me niin mieluummin? Siellä se kapu on ihan hädässä. Harmittaako? Haha, heppa! Me ollaan Tikarisaaren lähellä. Pudota ankkuri rannan lähelle. Ollaanko me tässä? Miten me tiputetaan ankkuri? Mä en ymmärrä. Tonne vai? Onko se toi? Oliko toi se, mitä meidän piti hakea? Kattokaa mitä täällä oli. Täällä oli tää meidän aarre. Tää on helttiä muuten. Tätähän me tarvitaan. Aivan, näitä meidän pitää siis keräillä tässä. Kyllä noista laatikosta siis on toisin sanoen hyötyä. Mut suuri kysymys kuuluu. Miten? Mä lasken ankkurin tässä aluksesta. Mä haen tästä samalla elämiä kuin näitä nyt on tässä. Mut siis... Mä en ymmärrä. Pitiks meidän mennä... Karille vai ei? Nyt näyttää siltä, että mä vähän niinku onnistuin, mutta mä saatoin epäonnistua. Okei. Okay. Sinne piti vaan ajaa. Ja seuraa vihjeitä aarteen luo. Ensimmäinen vihje taitaa olla. Seiso alla patsaan katseen, niin alkaa matka luokse aarteen. Ahaa. Käytä aarekartta tehostetta. Tää laitetaan. Se on nyt L1 vai? Seiso patsaa katsen edessä. Astu askel. Katsotaas. Täällä on joku tyyppi. Ehkä meidän pitää tuhota näitäkin samalla. Onks täällä aarretta? Ei. Mut tuhotaan se silti. Sitten ruvetaan tutkii tuota karttaa vähän paremmin. Onpa hämmentävä tehtävä. Okei. Okay. Patsaan katsen edessä aloittaaksesi matkasi aarren labyrintin läpi. Okei, missä se patsas nyt sitten on? Pahuus! Lisää piraatteja! Niillä on taatusti laiva saaren vastarannalla! No on, sehän ne... niitä, jos voitte! Sehän niitä ne... voi olla paljonkin! Sehän näkyi tuolta meidänkin laivalta, se niiden laiva. Missä se on se patsas nyt? Tää se patsas. Ei. Mä en ymmärrä.
missä se patsas on, missä meidän alus on, se on tuolla. Tarviiks mun lähteä niin kauas siitä ees? Onks mä ihan liian kaukana siitä meidän paatista jo, että mä hämmenän itseäni? Onks nää niitä patsaita? Tuolla on joku hylky. Kuka tänne on kuollut ja miksi? Okei. Onks tästä jotain apua? Se meinaa, että sä kuolet, jos sä tiput veteen. No se ei oo mitään uutta. Seiso patsaan katseen edessä. Minkä patsaan? Ehkä me pitää vaan etsiä se patsas. Onko se patsas täällä? Mä nyt tuhoan tätä väkeä tästä, koska mä en muuten huomaa mut. Täytyy nyt tehdä töitä sen eteen. Tuolla on joku jättimäinen krokotiili jostain syystä. Täällä on ranta. Mä saatan olla nyt ihan tosi kaukana nyt. Mä en ymmärrä, missä se patsas on. Tästä kartasta ei nyt vielä mitään apua. Mun pitää päästä joku labyrintti läpi. Ei. Seisu patsaan edessä. Mitä jos oli toi meidän laivalla ihan siinä jossain lähellä? Mä vaan lähdin juoksemaan superkauas. Mitä jos oli siellä? Koska sekin olisi ihan täysin mahdollista. Mä lähdin vaan saman tien juoksemaan jonnekin ilman sen kummempia. Oliks tää mitään patsasta? Oliks tässä rannalla joku patsas? Ei kai. Ei. En mä tiedä oikeesti. Mua hämmentää tällä hetkellä tosi paljon. Kaikki nämä kivet näyttää täysin samalta täällä. Nää ei oo mitenkään erikoisia. Mä just niittasin tästä mun mielestäni yhden vai kaksi tyyppiä, mut kai ne sit syntyy uudestaan tänne. Missä olet, patsaani? Oh no. Mä jäin kiinni. Terve. Ai, se ei toiminut. Valeasu ei toiminut. Mä lähden tästä nytte. Missä se on se saakeli? Tuola! Toiko se patsas on? Mites tää kroko? Tällä saarella asuu likinäköisiä liskoja. Eivät näe kauas, mutta jos näkevät sut, haukkaavat kyllä sut kahtia. Onks tää se patsas? Mä veikkaan, että tää on nyt se patsas. Mä käyn nyt niittaamassa tän kaverin tästä laare. Mä nyt nappaan sen aarteen. Hitto viekö, että tätä piti etsiä. Mä en ajatellut, että se olisi täällä näiden... Nätin näköinen jalokin, mutta ei se ollutkaan kovin arvokas. Niin, okei, nyt me ollaan täällä. Tämä se on! Seuraa seuraavia vihjeitä aarteen luo! Ota 12 askelta patsaan katse suuntaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hyvä! Jos sä joudut poistumaan karttatilasta hetkeksi, älä hätäile! Sä merkitsit maahan juuri rastin! Okei, hyvä. Sä voit aina palata sen luo ottamaan uusiksi! Loistavaa. X merkitsee aina aarteen paikkaa. Etsi X ja ota 6 askelta sitä kohti. Onks X toi noi palmut tossa? Onks ne X:n muotoisena? 6 askelta. Vai voiko se olla toi X, mistä me lähettiin? Mäkin mietin. What the fuck, man? Mä veikkaan, että se on toi. 4, 5, 6. Karttatilassa sä voit katsoa...
katsoa ympärillesi oikealla analogisella sauvalla. Siitä voi olla apua etsiessäsi vihjeen mainitsemaa palmupuiden kehää. Noniin, liiku 18 askelta kohti palmupuiden kehää, joka oletettavasti on tällä tässä. Eli Y-K-K-N-E. Y-K-K-N-E. Kyppi, yto, kato, koto, neto, vito, kuto, seto, kasita. 16 askelta kulkeaksesi kahden suuren kiven välistä, kuten laivan merellä vältä kiviä. Y-K-K-N-E-V-I-K-U-C-K-S-I-Y-S-I. Kyppi, yto, kato, koto, neto, vito, kuto. Näyttää siltä, että joudut poistumaan karttatilasta matkaistaaksesi vihjeen. Aha. Katso merelle, etsi tätä kolme palmun saarta oikealla analogisella sauvalla. Kun se löytyy, palaa karttatilaan, niin suuntamerkki osoittaa samaan suuntaan. Se on tuolla noin, eiks niin? Joo, 13. Y-K-K-N-E-V-I-K-U-C-K-S-I-Y-S-I-K-Y-T-O-K-A-T-O-K-O-T-O. No niin. Äläs nyt. Come on. No niin. Anna tulla. Ammuppa sillä tykärillä. No niin. Hei, miten paljon te dodgette näitä mun iskuja? Kiitos. Oh shaisse, mä en merkannut sitä. Mä ajattelin, että sitä piti merkata sille ympyrällä. Mun mielestä toi on saari, missä on kolme palmua, eikö vain? Y-K-K-D-V-I-K-U-C-K-S-I-Y-S-I-K-Y-P-Y-T-O-K-A-T-O-K-O-T-O. Kaikki laivat eivät selviä satamaan, mutta seuraa niiden osoittamaan suuntaan 6 askelta. Laiva osoittaa mihin suuntaan? Tonne? Onks tää niinku sen pää? Varmaan. Eli ylöspäin tässä tapauksessa. Y-K-K-N-E-V-I-Q. Siinäkö se on? Iso isän aare! Pysy vauhdissa, veliseni! Autan sua kaivamaan, käykö? Mm-hmm. Me tullaan, Sly! Tää on liian siistiä! Okei. Okay. Löydettiinkö me todellakin se aare? Olipas mielenkiintoinen tapa toteuttaa toi tehtävä. No se on sun saalis, Dimitri. Kunnioitetaan kuulua sulle. Voi riemun päivää! Ole hyvä, Dimitri. Olette hyvä, Sakki. Ollaan, ollaan. Napakymppiin nämä supersukellusvarusteet korostavat syvän meren sukellustyyliäni. Nyt Marjaani hauta tsekkaus. Isoisäsi oli taiteilija. En ole koskaan nähnyt tällaista ammattitaitoa. Hänellä oli taito haulussa. Varusteet sopivat asuuni. Voi tanssia, sukeltaa ja koristella. Oliko siellä mitään muuta? Niin, katsokaa. Katos! Tarkasti. Kiinni jäätiin. Ette kai luule, et voivanne varastaa seitsemän meren älykkäimmältä mieheltä seuraamuksitta. No niin. Ehkä mä myöhästyin kirstun avaamisesta, mutta saavuin sopivasti varastamaan kullan. Päästä Penelope, me voidaan sopia asiasta. Tää. Penelope on tytön nimi, söpö kuin sonetti. Kuinka makeaa, onkaan tytön hiuksen tuoksu. Oi voi voi. Nyt mätetään tätä mänttiä. Penelopea, hän on tappaja. Niin. Oi, Penelope Park. Oikean sanan, tappaja! Painukaa laivaanne! Tää kulta kuuluu mulle, tai tyttö maksaa siitä! Valittaa siitä! Meillä ei ole vaihtoehtoja, Kamut. Kaikki takaisin laivaan. Te ette voi hylätä mua! Ei me hylätä sua. Meillä on suunnitelma! Mua pelottaa! Penelope, pysy vahvana. Penelope, pysy hengissä! Meillä on aina suunnitelma. Me pelastetaan sut. Noni. Mä uskon suhun. Se uskoo, Bentley! Yes. Nyt hoidetaan homma himaa. Keikka suoritettu. Okei, ne vei nyt Penelopen. Ei edes hirveästi haittaa. Penelope on vähän ärsyttävää ja näin, mutta... se on jastanut Slyhi. Nyt me kehitellään varmaan suunnitelma, jolla me otetaan se ensi kerralla niin kuin takaisin. Haetaan tyttö kotiin. On pelastaa toverimme ja ystävämme Penelope. Ja ihastuksesi, Bentley. Pääkallo on palannut verikylpylahteen Penelope vankinaan. Takas pitää mennä sinne. On paha. Emme
pysty mitenkään limahtamaan satamaan. Bandi. Ja saaren toista puolta. Älä hauku. Suojaavat rillat. Älä. Meitä odottaa siis taistelu. Lapi iso taistelu tulossa. Eli me tulee loppuvaihti varmaan. Ja me tarvitaan kaikki jipot tilanteen kääntämiseksi eduksemme. Ensin me laitetaan Dimitrin sukellusvarusteet käyttöön. Keräämällä aseita läheisestä uponneesta laivasta. Siis sukellelemaan? Okei. Okay. Me tarvitaan lisää tulivoimaa, jotta voimme vaurioittaa panssaroitua pääkalloa. Tulivoimasta on hyötyä myös toisessa tavoitteessamme. Punapurien klaanin tuhoamisessa. He ovat Lafin palkkasotureita. Heidät on yllätettävä nyt, kun he hajaantuivat etsimään meitä. Jos he hyökkäisivät yhtä aikaa, emme mitenkään selviäisi hengissä. Ja lopuksi me käännetään keula kohti vesiä, joilla asustaa merirosvojen murskaajaksi kutsuma merihirviö. Murskaajasta ei tiedetä paljon, mutta voimme analysoida sen tekniikkaa. Varmaa on, että kaikki Lafin miehet pelkäävät sitä. Se voi olla merkittävä apu tässä tilanteessamme. Okei. Mandikin puhisee. Se oli niin ilkeä, että se varasti Penelopen. Joo, mä lupaan Mandi, ensi kerralla me pelastetaan Penelope. Kuulostaa todella monimutkaiselta suunnitelmalta, kuulostaa siltä, että me päästään ehkä mahdollisesti taas käyttämään tätä samaa tekniikkaa hyödyksi, eli meidän pitää käännellä sitä meidän paattia, ampua tykillä muita tyyppejä pois, jotta me päästään hyökkäämään loppujen lopuksi sinne, ja sit siellä on vielä joku tommonen merihirviö. Okei, ensi jakso kuulostaa todella jännittävältä ja pelottavalta, joten me jäämme odottelemaan sitä. Kiitos todella paljon, että katsoitte. Sly Cooper, se jaksaa yllättää vielä kaikkien näiden tuntien jälkeen ihan uutta pelaamistyyliä ja tapaa tarjolla. Tuo aarteenmetsästys oli itse asiassa tosi hauska idea. Ja myöskin toi veneily ihan eri kuvakulmasta säädettiin ja piti ampua noita. Ja toi oli itse asiassa, toi oli oikeasti, tää on ollut nyt tähän mennessä niin ehkä jopa hauskin juttu, koska tässä oli niin tämmönen erilainen pelityyli. Eikä siinä, me nähdään ensi kerralla, kun me lähdetään pelastamaan Penelopea. Heitäkää yläpökköis dikka sitten ja me nähdään taas, se on moro.